linnut viipyvät Virolahdella muutamasta minuutista ehkä tuntiin silloin, kun ne on muuttomatkalla, koska niiden nopeus on semmoinen lajista riippuen 40 kilometriä tunnissa tai sitten jopa 90 kilometriä tunnissa, niin kuin kuikkalinnut lentävät, eli myötätuulessa vauhti on aivan huikea. Ja se on valtava luonnon näytelmä, koska niitä lintuja menee tuhansia ja tuhansia ja joskus jonain päivänä jopa satoja tuhansia, ja lajisto on hyvin niin kuin monipuolinen. Kyllähän ne harvinaisuudet aina on suola. Niin sanotusti lintuharrastajahan sehän tykkää harvinaisuuksista, että jos niin kuin yhtäkkiä tuolta niin kuin lentää vaikka musta haikara, siellä ensin katsotaan vaikka hanhiparvia ja sitten siellä takaa etelän puolella ainakin lentääkin musta haikara, niin kyllä se on aika ällistyttävä ja aiheuttaa tunnemyrskyn jopa näissä jengissä. Suosittelen moista harrastusta kaikille, joka vaan siihen innostuu, niin kuin minä olen innostunut, siitä ei pääse irti.